Tervetuloa Gogin kantabaariin. Ja meillähän on täällä vieraana tänään artisti Jere Pöyhönen. Tervetuloa Kääriä. Kiitos. Ihan olla täällä. Mm. Aivan huikea tapahtuksessa. Vähän aneemiset. Eikö mä mietin, että onko sä ikinä saanut tämmöisiä aplodeja? Lähinnä keikoilla. Yksi ihminen. Niin, no sitähän se on. Siis <laughs> sun keikat on ihan järjettömiä. Niin, on järjettö. teki ensi kertaa tollaset niinku muka oli vähän silleen tyytymättömät uploadit. Niin, niin. Ei ollut tyytymättömät, kun noi on itse asiassa karaokebaari – Aivan. Se kun vetää, luulee olevansa ihan tajuttoman hyvä. Ja, ja sit yksi ihminen niin. No tää ihminen, joka tässä nyt tälle taputti, oli Paula Noronen. Tervetuloa Koki kanta myös. Ä, kirjailija ja mä haluaisin sanoa koomikko omalla tavalla, koska mun mielestä aina kun mä näen sut, niin mua naurattaa. Anteeksi. Okei, okay, tää oli tässä. Ei kun sä mun mielestä niinku hauska. Niinku hyvällä. Nyt mä mokasin tänne. Hauska ja. Vaihdetaan seuraaviin vielä. Anteeksi kaikille. Mut mä haluan sanoa, kun sä olit Kaija Koon lämppäri. Mm. Sä olit ihan mahtava. Kiitos. paljon. Se on se, mä oon nähnyt livenä. Ja sit aika kaijako miet... lä... on nykyään sanoo? lämpää kääriää? Saanko mä sanoa tämän äkkiä? Hei. Tota, mä puhun nyt hänelle. Anteeksi, mä oon turpa kiitos. Sitten mä mietin vielä silleen, että Ate Kaijako, on niin kuningatar, tulee sinne kohta. Että kuka, mutta sä sitten pystyit hoitaa sen silleen, että sait koko sen stadionin sille elämään. Mä olin se pieni kääpiö, joka tuli sinne. Mm. <laughs> Aiheuttaa paheksuntaa. Niin. Kaija K. Kääpiö. Mutta kiva kuulla. Joo. Joo, mutta tota, Oliko... Ehkä ensi vuonna Kaija on sitten lämpärinä. Niin. Just näin. Ois se kova ja. lippi. Haluan nyt, kun tässä kehutaan, tiedätkö tälle Kokia ei nyt tässä ole. Ei mua tarvi. Ei mu Tämä on nyt meidän oh -ohjelma. ohjelma. Ei Joo. mitään syytä kehutaan. Niin, kuin tota, niin. niin, tuossa, tuossa tota, sanoin aikaisemmin, niin, että oot kyllä erikoishahmo. Ja kyllä niinku, näin kun sut näkee, niin kyllä saat just sitä, mitä, erikoista mitä susta on saanut. Kiitos. E kyllä mä, mä, käännän sen sinne niin plussan puolelle. Mä uskon saa, koska sä oot Vantaalta ja vanta Vantaa on mun kato. Mä oon ammentanut kaiken Vantaasta. Onks A, näin? kaiken komiikan? Joo. Mä oon järven päästä itse kotos ja käytiin paljon Vantaalla ja mä rakastan Vantaata. Mm. Mä oon tehnyt paljon. Mä oon tehnyt myös Vantaan kaupungin kanssa yhteistyötä. Hyvä sinä. Eli sä hylkäsit oman kaupungin järvenpään. No jos en halua noin positiivisesti nähdä. Niin. niin totta. Onko Järvenpää Suomen siis maailman paras kauppa? Onko se totta? Se sushi-homma. Mikä sushi? Onko se siinä totta? Sushi on sitä semmoista japanilaista, missä ja. on riisi ja sitten semmoinen raaka kala. Mistä me nyt ollaan? Ei kun kauppa. Sittari. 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 Niin, mutta joo, on, on. Ja siellä, eikö siellä ole ne susit? Joo, oletko sä sit... käynyt? Oh, oh, Mä no, no, no. vesti jo niin pitkälle. Mä en oo käynyt. Ja se on, se on kuulemma hyvä paikka. Mikä Vantaan paras kauppa? Kauppa-autohan meille tulee aina siihen. Joo. En mä tiedä, onko vantaa parasta kauppaa. Tuliko Vantaalle ikinä jäätelöauto? Tulee. Tämä on tosi erikoinen haastattelu. Tulee. Se on muuten siisti fiilis, kun sä kuulet sen jäätelöauto. Muistatteko melodian? Muistatko melodian? Mut tulee aina se, että pitäisikö hakea niitä hemmetin vohveliveneitä, niitä ihania, missä on vadelmaa ja mutta sitten mä en ikinä lähde hakemaan, mutta ei meillä nyt, ei ei tule tuota jäätölautoa. Mm. En mä tiedä, käyttääkö sinä kukaan. Onko se enemmänkin, pyörittääkö jotain niin huumebisnestä, <laughs> niin kuin leffoissa? Missä leffas jäätölauto pyörittää huumebisnestä? Eikö ne ole kaikissa näissä jossain? Ryh- no on niitä kyseenalaisen näköisiä mm. no on niitä sellaisia keltaisia vanhoja pakui. Niin on, joo. Meillä oli Rajakylässä aikoinaan, kun asuin, niin silloin kierrä suhu, mm. että siellä oli semmoinen kaveri, joka sitten myi huumeita. Jäätelöautosta? Joo. Hmm. What? Mua ärsytti, kun meidän perhe aina, meillä ostettiin aina ne halvimmat puikot, jotka oli vanilja, suklaa, puikot. Ja tietenkin pitää olla kiitollinen niistäkin, mutta naapurit ja kaikki kaverit, ne sai niitä vadelmaveneitä ja ne sai niitä mehujäitä. Se oli kovaa kamaa. Mutta mun isä siis, ne halusi suojella meidän hampaita. Mä sain karkkipäivän semmoista apteekista V6-purkka. V6? Joo. Siinä ei ole makuu eikä sokeria. Se onko se jotain niin dieselistä tehty? <tys> Nykyään sähköstä. Aivan niin, kyllä. Mikä tämä haastattelu on? <tys> tota, sulla oli Euroopan kiertuejere. Oli. Öö, miten se ensinnäkin meni? No se meni ja sitten tota, se oli. Ja <tys> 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 nyt mä oon täällä. Et, tota, se, wow. oli, se oli tota, <tys> olisi voinut olla pidempääkin. Okei, okay, eli nautit? Nautin. Millä ennakkoluulolla se lähit sinne? Mä lähin vähän silleen, että siellä jengi odottaa vaan se yhden biisin. Mm -hmm. varmasti mm. että sitä, mä en pysty enää Mikä se sun biisi oli? En tiedä, tuossa oli se vadelmavene. vene. Mm, niin se se, just niin, Tota, öö, että jengi odottaa vaan sitä, että muuten on jäykkää. Mutta siis ne oli joka, ne laulo kaikki ne biisit siellä silleen. Suomeksi mä yleensä vedän kyllä. Niin tota, ne laulo mukana. Mikä on aivan käsittämätöntä edes Suomessa sä et näe sitä meininkiä, että lauletaan biisin sanoja samalla tavalla kuin siellä. Hauska, just oli tuossa Yle Kioskin toimittaja Matti Riitakorpi, niin hän oli ollut Brasiliassa tässä syksyllä ja hän sanoi, että hän veti karaokessa cha, -cha -chan. ja okay. se räjäytti pankin Brasiliassa ja kaikki oli messissä, oli, mikä tämä juttu on ja, ja se oli valtava siellä. Eli täytyy lähteä markkinoimaan Brasiliaa. No todellakin. Mä olin Berliinissä karaokebaarissa ö, muutama kuukausi sitten. Me yritettiin kysyä kans tota, sun biisiä, mutta nyt siellä ei vielä ollut. Ei vielä. Ei ollut sitä rantautunut Berliiniin. Ai, meillä oli näin. keikka siellä. Siellä oli paras yleisö. Niin. Mutta mä luulen, että toi keikka oli ehkä sen jälkeen. Koska se oli se sun Berliini? Si ei sit ole kauan aikaa. Niin, tästä on jo hetki. Kolme viikkoa sitten, kun me tultiin sinne. Joo. Joo. – Myydäänkö keiko keikoja, kaikkea boleroa ja kaikkea tällaista faneille? Onko siellä joku merchiä? – No meillähän oli omat, mehän järkettiin omat myynnit sinne Eksua? ja tuota, nehän vietiin kaikki käsistä, Vai, että niin. tuota, siellä on se kulttuuri on todella silleen, omistautuu siihen hommaan, mm -hmm. että et jos sulla on siellä koju, niin ne tyhjentää sen koko kojun Mahtavasti. ja puolet maksaa ja puolet ei. <hys> – Ajatko mennä uusiksi, jos on mahdollista? – Siis todellakin ja mun ajatus on se, että tehdään vielä isommin. Japani. No, meillä on ollut itse asiassa sekin ajatus tässä. Kova. Että tuota, katsotaan, mitä tämä tuota, touhu tuo tullessaan. Niin, toi. Onhan toi, onhan se se niinku ihan tajuton. No, eikö niin? Musta se on ihan mahtavaa, ja mä haluan sanoa kanssa, sä kuulet tätä koko ajan varmaan, mutta kyllähän sä teit sellaisen jutun. Kaikki on ansaittua. Kiitos. Musta ihan mieletöntä. Kyllä, ja sit kuulut. sä oot tuonut paljon muutakin hyvää. Just kaikki, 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 kaikki toi sun asenne, ja jotenkin mun mielestä sä puhut koko ajan sen puolesta, että kaikki on sellaisia kuin on, ja. Musta mm. se on ihan mieletöntä. Se on ehkä asia, mitä niin kuin on halunnut edustaakin. Joo. Tai silleen, että jotenkin musta tuntuu, että mun, mun elämä on ollut silleen, että mä oon myös esittänyt tosi paljon niin kuin nuoruudessa ja mä leikin semmoista kovaa poikaa, kompensoin ehkä jotain omaa pie, pienuutta, tiedät sä, ja tällä lailla. Ja jossain vaiheessa vaan tajusin, että eihän tällä ole mitään väliä, miten mä mm. oikeasti, onko mun merkkivaatteet päällä tai, tai tällä lailla, kuhan niin arvostaa vaan ihmisiä ja, ja tekee tyylit omalla tavalla. Niin, se, se on siinä, että mä en niin kuin just kaikki, ei oikein osaa häpeä enää mitään eikä silleen nolota asiat, että on tottunut jotenkin semmoiseen, mm. mä oon niin monta kertaa nuoruudessa heittänyt itteni niin noloisiin tilanteisiinkin, että mikä ei oikein tunnu enää silleen miltään mm. juurikaan. Ja Paul... Oon... Se on hienoa, miten se näkyy ja mitä mikä viesti se on niin kuin lapsille ja nuorille. No ei, ehdottomasti ihan sata Mun mielestä niin kuin silleen, tässä nykytilanteessa, missä eletään, niin jotenkin välillä huolestuttaa niin kuin nu nu nuoret ja tälleen, että et kun siellä just kaikki urheilut ja tällaisetkin niin kuin, laskee koko ajan jengi enää harrastaa ja sitten onko ne vaan himas vai mitä, ne, niin kuin, mm. mitä siellä enää niin kuin huolestuttaa oikeasti vähän silleen. Mm -hmm meininki sille, että toivoisi, että jengi lähtisi rohkeasti ja pääsisi pääsis toteuttaa itteensä ja tekee niitä juttuja. Niin. Ja ei mieti liikaa, mitä se, mitä se kaveri siinä miettii. Niin, kun moni, moni on silleen, että ne ajattelee nimenomaan, sitä, että no, okay, toi lopetti nyt jalkapallo, okei okay, mäkin lopetan jalkapallo. Mm. Tai silleen, niin. tiedätkö että että saisi jotenkin jengille sen, että tee se, mikä susta tuntuu. Oma juttu. Oma juttu. Mm. Ja, ja aina, ainahan sitä kaikki ei löydä, mutta mä uskon, että kaikki voi sen löytää. Mm. Mutta Jere, sä tosiaan ole ainoa artisti tämän pyöreän pöydän ympärillä. Meillä on myös Paula Nornen, Joo. joka on tota, Lager Ladies. Mites, lausutin, lausutin. Lager maa? Ladies. Lager Ladies. Bändin jäsen. Joo. Tämä bändi sai alkunsa vuosi sitten. Oltiin meidän mökillä ystäväni Sanna Väkevän kanssa. Hmm. Ja, Sanna, ja hän Sanna on tuttu monelle sohvaperunoista. Sohvaperunoista ja myös jalankulkuämpäri yhtyeestä. Jaha. Ja, erikoisin nimi. nimi. Ja, joo, joo. Oh, kyllä. Ja tota, sit mä ajattelin, että hitto, tota, että mä en osaa mitään soittaa, enkä kyllä laulaakaan. Et mä olin Hyvä muuten... Joo, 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 joo se oli, mä olin siis tuossa niin saakeli se oli kauheata, kun se oma ääni kuului siinä lavalla. Se oli niin hirveä, mutta sitten mä ajattelin, että no okei, mä oon tässä hahmos, niin ei ne, no okei, ne ties, mutta... No mutta, äh, meillä on ollut pari keikkaa. Viimeksi yhden kaverin tuparit. Joo. tuparit. Siis pari keikkaa yhteensä, kaksi kappaletta. Joo, me vasta aloitettiin. Meillä on kolme biisiä. Okei. Joo. Ensi on UMK. Niin no. No kun täh, tähän no, kun tämä, tämä. Tota, meillä on, öö, no meillä on, tosta vauhti kiihtyy kappaleesta, meillä on semmoinen vaihdevuodet kiihtyy. Joo. Joo. Mä olisin voinut esiintyä tänne. no näin, mä ehkä toivon. No mä oletin, että se tuut esiintyä. No mutta ei Sanna ole täällä. Mutta en voi ei. yksin esiintyä. Mutta sulla on kääriä. Mä oon se laager. Niin, Laitaa mulle joku perukki. Sä oot hirveän lahjakas, mutta ei. Ei lähde. Ei, ei syty vielä. Ei, ei, ei. Sä oot on laager. Kehu hirveästi, mutta ei, ei, ei. lähde kumminkaan. Niin hirveä kehu ja. oli äsken, mutta teki niin kuin ei, ei käy No ei, vändi. mä puhuin muista kuin musiikillisista. <laughs> <laughs> tota, mutta siis meillä on, meil on kaksi muutakin biisiä, mä en paljastaa tässä, koska ne on myös yllätyskappaleita. Oh oh. Ja sitten me myös äh, siinä tilaisuudessa... Öö, siis heitetään kaikkea muutakin, mutta se on semmoinen puolen tunnin setti. Niin just. Mä, mulla, on siin, mulla on toi, ö, mikä Kiitale. tää on, niin, mutta mä en soita sitä, mutta mä esitän soittavani. Joo. Ja sitten tota, meillä, tulee, meillä on tehty ihan ammattilainen, tehnyt taustanauhat. Ja. Mm. Ootko miettinyt UMKta ensi vuonna? Mä en ihan noihin pikkukisoihin viittis lähteä. Niin. Et suoraan sit niille jättikeikoille. Vaa, akkua haetaan siis <laughs> selvästi. <laughs> tota, No ongelmahan on se, että meillä on vähän tällaista niin kuin, koveroituu. Meillä on tulos yksi biisi. Mm. Ehkä sitten sen kanssa voitaisiin lähteä. Mm. Mutta, tota, tota, mutta onko tämä ollut pitkäaikainen haave? Siis bändin? ei, kun mähän, tota, no onhan mä vähän niin kuin, esiintynyt aina salaa erilaisissa jutuissa ja oon tehnyt myös lavalla juttuja, myös musiikkia, mm. mutta no. mä en ole kertonut niistä kellekään, en edes yleisölle. Mäkin esiinnyin keskuspuistossa aina välillä salaa. Joo, okei. Okay. <lipäätä> Mutta eikö tämä yleensä meettää homma vähän silleen, että jos... Mä luin sun <lipäätä> jos, jos, mietitään ajatuksia, Paula, Paula tekee viihdettä ja, ja sitten on youtube ja tällä lailla, niin kaikkihan lähtee tekemään musaa. Mm. Tosi monihan yhtäkkiä lähtee. Mä oon tehnyt musaa jo ennen kuin se oli youtube silmäkulmassa oleva pilkahdus. <lipäätä> Aivan. Mutta nyt sä tuot se esille. Niin. Ei kun, siis, mut on hei, tuossa on pointti. Semmoinen pointti on, että mä olen, oike, mä olen, jos on, okei, nyt ollaan rehellisiä. Mä oon pelännyt esiintymistä. Joo. Mä oon tehnyt paljon radioa, mä oon tehnyt niin kuin erilaisia komediahahmoja, on no, telkkarissakin ollut paljon ja muuta. Mutta semmoinen lavaesiintyminen lava esiintyminen live-yleisön kanssa, niin mä oon kyllä, jos mä oon ihan rehellinen, niin mä oon pelännyt sitä monta vuotta. Ja mä tein vähän semmoista stand-upin tapasta, ja se tuntui tuntui niin pelottavalta ja stressaavalta, että mä luovuin siitä. Ja nyt silloin vuosi sitten mä olin jotenkin, se on vaivannut mua aina ja mä päätin, että nyt mä aion päästä tämän häpeän ja pelon yli. Mm. Se on ihan oikea tarina, miksi tämä Lager Ladies perustettiin. Just näin. Eli sä halusit voittaa itsesi? Mä halusin ja. voittaa itseni ja, tota, ja, Sanna Väkevä on kokenut esiintyjä, mutta myös sitten oli haaveillut hetken aikaa tästä, että päästäisiin niinku Joo. Koska se kontakt, no sä tiedät, se live-yleisön kanssa, kyllä, en mä tiedä, kyllä säkin tiedät, että no, jotain juontokeikkoja. Jo, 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 Ootko sä, niin. mutta sä jotain musaa tai jotain? En, missä nimessä teemme? Aha, ru runoutta, ei? E -e. Maalaustaide? Joo, maalaustaidetta, <laughs> mutta siinä ei tehdä ison yleisö edessä keikoilla sitä. Okay. pitäisikö se brändätä jopa? Se, se, se pitäis, pitäis alkaa. Tulkaa katsoa, kolme tuntia. Kissa takapäin. Oletko koskaan, koskaan, miettinyt, niin mm. mulla on pyörinyt mielessä, että mikä se on se juttu, miksi ihminen pelkää sitä? Niin. Se on mm. joku häpeää. Niin. niin. Miksi ihminen pelkää mennä yleisöön? Että, koska toihan tosi sä ikinä? Jännitäksä koskaan? Omat no, jännittänyt, mutta jotenkin se on loppunut. Tai silleen, että ainahan semmoinen pieni kutkutus saattaa mm. olla, mutta että se olisi pelonomasta tai sille hysteriaa, mm. että et en oikeasti niin. mä en mene tonne, niin sitä mulle ei ikinä ollut. Että jos mä oon tiennyt, että okei mä menen joulujuhliin, että esiintyy, tiedätkö, ala-asteella, mä oon sielt, ei he, että jännittää, mutta mä oon tiennyt, että tästä ei voi vaan perääntyä, niin. että mä nyt menen hoitaa sen. Ja sitten kun sinne pääsee, niin sit saatkin silleen, että tää on aika mukavaa. Joo, mm. no se, se, just se, kun tulee se kontakti, se hetki sen yleisön kanssa. Ja mä joskus tehnyt vähän teatteriakin, mutta mä sitäkin joskus sit vähän pelkäsin. Mun tavoite oli nyt päästä esiintymiskammostani Eroon. Meillä on... Mask se on turvallinen, koska sä oot maskin mm. takana. No sehän on, sehän on sen takia niin hemmetin siistiä. Mm. Se on ihan suosittelen... Mm. Ja, toi on, ja toi on siis, toi on se, että jos miettii kaikissa asioissa, monesti ihmisillä on se, että ne miettii enemmän epäonnistumista kuin sitä onnistumista. Kyllä. Ja toi on ehkä semmoinen perus, mistä pitäisi lähteä liikenteeseen ihmisille, jos alkaa miettiä urajuttuja ja muita, niin että älä mieti sitä epäonnistumista. Mm koska silloin sä et saavuta mitään. Mm. Et mieti enemmänkin, että mitä jos sä onnistut, että mm. sä käännät sen jutun. Mm. Mm. Sille, et, et, et oh, mä monesti keikoilla unohtanut sanoja, mutta se on ihan miten sä itse teet sen. Että jos sä nolostut siinä ja tälleen, sit jengi saattaa nauraa sulle. Mutta jos sä oot että eihän mä edes osaa omia biiseikään, mm. niin kaikki on vaan silleen, että sä oot ihan oikee. Tiedätkö, silleen, että sä käännät sen. Käännä ns. virheet positiiviseksi. Niin. Ja samaistuttavaksi, koska kaikkihan on unohtanut sanoja tai, kyllä, tai kyllä. Kyllä, kyllä. Mulla oli siellä viisuissakin, niin yhdet kenraalit, niin mulla kävi silleen, että mä olin sen lavan päällä, sitten sit mä moshasin mulla, osui pää toiseen tanssiaan ja mä tipain siitä lavalta, mutta mä en lopettanut. Mä rupesin vaan nauraa siihen mikkiin ja nousi äkkiä lavalle ja katsoin taas kameraa ja taas jatkettiin. Että mä en tiedä, että sä jäätynyt siinä. Ja sitten oli se vajeri homma. siihen, kun Suomi, Suomi pysähtyi hetkeksi. Hei, varosta vajeria! Joo, totta. Mutta siinä, siinä meidän live-shows esimerkiksi, niin siinä oli tosi paljon, missä saattoi käydä Källi. Ja niitä, mm. kä niitä källejä kävi siis reeneissä, mm. että lautoja potkittiin ulos, ne laudat ei edes mennykkää ja sitten vaan hakkaan niitä. Mm. Mutta kun mä en ajatellut sitä, että mä ajattelen, että kävi mitä kävi, mm. niin se menee just niin mm. kuin sen pitää mennä. Annapa Jere joku hyvä tipsi nyt Lagerleidiselle, joku... Hyväti, no, lopettakaa vielä. ei, kun... <Kiirja> <ai>, se... <suh> hyvä. Ei vaan, edeskaan... ei Paula, tiedä, mä, mä, oon sun juttus puolella. Et me, me tehdään joku fiittibiisi ja lähdetään rakentaa sitä kautta, että tota, mun konsultaatio maksaa aina sitten myös. Että... Mm. Ei, mä, mä, sanoisin vaan, että kyllähän siis, sä oot telkkarissa ja sä oot jo, mm. joka puolella. Että mitä sä jännität siinä? Lopeta se jännittäminen ja me tekee juttu. Ja tässä puhuit, musta kauniisti puhuit siitä, siitä, uravalinnasta ja tämmöisistä ihmiselle, että ei kannata pelätä epäonnistumista. Ja mun mielestä ehkä edes mennyt Armi Ratia, Marimekon perustaja, sanoi, että mitä tahansa, että sano hyvin tekemisestä, että miten onnistuu tekemään menestysasian, on, että sydän sytyttää sydämet. Mm. Että jos sä teet sitä itse sydämestä, niin sä sytytät taatusti jonkun toisen sydämen. Ja se on musta ihana. Sitä mä oon yrittänyt pitää semmoisena ohjenuorana. Toi on hyvin sanottu, koska mulla on ollut toi. Mä, mä en ole käyttänyt noin makeita termiä tuosta asiasta, mutta se on täysin noin. Se asia menee sillä, mä muistan, kun mä aloin tekemään musaa ja tuli levyyhtiöitä ja muut, niin mulla oli vaan yksi juttu ja se oli, että mä pidän kiinni siitä, mitä mä haluan tehdä. Mm. Jos mä lähden nyt meille tarvittiin kaikenlaisia erilaisia fiittejä, millä ehkä oltaisiin päästy aikaisemmin Spotify, tiedät sä top 50 listalle, mutta se ei ollut se juttu. Mm. Se juttu oli se, että mä haluan näyttää jengille tällä mun jutulla ja mä haluan, että ne ihastuu tähän mun juttuun, koska mä rakastan sitä juttua. Jos mä en rakasta sitä, kukaan ei rakasta sitä juttua. Kyllä. Tai ehkä siellä voi olla, mutta sitten ei ikin tuu puff. Raja, juttu. se ei niin. räjähdä. Mutta silloin, kun sä se juttus takana ja seisot siellä, sä oot aina ylpeänä silleen, ei, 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 niinku, Saat nöyrä, mutta sä et nöyristele mm. ja sä oot siellä takana, niin silloin sä voit olla vakuuttava ja sun ei tarvi olla paras laulaja. En, mä en ole paras laulaja, mutta se, että mulla on vaan se tarmo semmoiseen tekemiseen. Niin, ja, ja sen huomaa, ja, kyllä. Ja, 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 mä annan kaikkeni. Ja sit sun pelätä, niin. koska sit jos ei se on niin tavallaan sä et voi Just tehdä näin. muuta. Just mm. näin. Kun se on, mä onko Katja Stooli hius? Kuka täällä oli viimeksi? Kuka, <laughs> kuka, täs kuka, täs siis... kuka meillä on ollut viimeksi täällä? Tuossa joku hius. Gogin munakarvat on se. Onko se meitsin munakarva? <laughs> Helmeri Pirine oli muuten. En mä tämä on, se on, vaale. <coughs> se on viikingin munakarva, anteeksi. anteeksi. no niin. Ei, ei mitään, ei <coughs> mitään. Näin, se, täällä. näin saatiin tämä Miitsu tänne Ylelle. Ja niin saatiin <coughs> tämäkin jakso <coughs> no, Ylelle tulee kaikki kymmenen vuotta myöhässä. Nyt se, <coughs> nyt se, nyt, se, nyt se <coughs> tuli tänne. Totta, totta. Mahtavaa. On kuka hei. Edes muista, että mikä se oli. Joo, Nyt se saatiin tänne. Hei, tota, kuinka monta siinä on? kaksi. Hyvä. Molemmat. Uh... Laski, Paula laski. Ah. Mä pitkä aikaa kuunnellut, mitä te puhutte. Mä oon näitä munakarvoja. Loput jaksosta ja voin sanoa, että on mehukas tulossa. Niin löytyy Yle Areenasta podcasteista kokin kantabaari, joten menkää samantien sinne ja laitetaan kuuntelua.